Mut terve, terve, mitä kuuluu? Niin vaan nyt tässä. Nyt se pitää siirtää pois tieltä. Sillä tää on suurin piirtein valmis. Nää pyyhkien vivustot, ne tulee tässä lähiaikoina, niin sen jälkeen voisi yrittää miettiä katsastaa tätä näin. Tähän on tullut talvirenkaatkin hommattu, nastarenkaat ja kaikkea tehty. Tää on nyt periaatteessa valmis. Mut nyt ajetaan tää jonnekin ja ajetaan toi farmari tänne talliin, kun sitä ruvetaan rakentelemaan sitten. Se on seuraava projekti. Seuraava projekti on se. Mut nyt tää keksintä pitäis, mitä helvettiä tästä eestä. On tehokkaat noin lerivalot tuolla takana. Voin kohta näyttää paremmin niitä kuin... Kuhan hoitaa tää helvettiä tää. Joku parkkeran tommosenkin tuohon eteen perkään. Se on nyt about... Pitäisikö tähän jättää? Pitäisikö tähän jättää? Siinä, kattokaa tämmöset valot. Helvetin tehokkaat. Niillä on hyvä häikästä takana tulevia sitten. Wow. Wow to wow. Mut joo, otetaan akku pois, siirretään se farmariin ja farmari ajetaan tuonne talliin ja silleesti. Lähteekö tää vähän edes käyntiin, kun tälle ei oo pari viikkoa ajettu ainakaan. Tai no, se on otin ton käyttöön, ton vihreän ladan, niin sen jälkeen on tällä ajanut. Peruutin tähän näin, sen jälkeen ei ole paljon ajettu. Täällä pitäisi enemmän pihavaloja hommata tähän pihaan. Et tuolla on 2 liiketunnistivaloja, tuolla on 1 liiketunnisti ja 12 normi ledivaloja. Ajattelin tuohon talon nurkalle 1 ja tuonne toiselle puolelle toinen. Ostin semmoiset 20-wattiset ledit, niin niillä valaisee aika hyvin. Autotalli on tommonen saatana halogeeni, mutta en mä noihin muihin halogeeneihin viiti laittaa. Ledeillä säästää sähköäkin ja silleen, mut joo, kokeillaan nyt käynnistyyks tää, eikä puhuta paskaa. Sammutetaan taas valoja, kokeillaan. Ei hitto, tää tuntuu oudolle, kun en oo. Ei mitään. No niin. Bensat päässyt karkaamaan näköjään tuolta. Missä se tuli? Ei tosta. Tosta. Mistä vitussa tuli valo? Muista enää. Joo. Tosta valot päälle ja tosta. Joo. Joo, toimiihan tää. Osaanko mä edes ajattele? Vittu, tää ratti tuntuu niin pieneltä, ettei mitään järkeä. Yhdellä kädellä on hankala ajaa. Perkele.
Siinähän se pörrää! Saatana, kaikki paskat täällä. Kaiken maailman paskat. Tää on muuten kiva tänne NG:t. En varmaan sitä jaksa kuvaa videolle. Se on sellaista vääntämistä, että ei mitään järkeä. Joo. Joo. No niin, ja saihan sen tänne, et ei ollu edes vaikeeta. Kyllä tää rupee pikkuhiljaa jo onnistuu, kun tää on tehnyt niin monta kertaa. Mut ensi kesänä on tarkoitus, että mä vedän tohon oven. Tohon oven. Niin sitten ei tarvii nytkytellä autoa, kun ajaa suoraan tuolta sisään. Ja tänne ehkä joskus, jos laittais eristeet tänne. Kun täällä on vaan nytte... Tässä on pelkkä tää pelti ton rungon takana, että tossa on kunnon, tuolla kunnon villat ja kaikki, että toi pysyy lämpöisenä, kun tota lämmittää tota puolta, että tänne ehkä, en tiiä. Riippuu nyt, miten pystyy, kun pystyy ja mitä jaksaa tehdä. Ja ensimmäinen prioriteetti on tietty talo, että siinä on aina kaikkea mieltä rempattavaa, mutta se sitten... Kattoo, mitä tässä nyt innostuu, joskus tekee. Tässä olisi helvetin hyvä sellaiset pilarinostimet tällä puolella, että ladan saa just nostettu silleen, että tossa on noin palkit, niin että se nousee silleen, että mitähän tohon jää. On se, että siihen jäi, olikohan metri nousee niinku renkaat ylöspäin, kun tän verran vai? Mitähän vittu se? Vai oliko tän verran jopa? Enpä muista. Kumminkin parempi se kuin tolle pukkien päällä sitten, että... Mut se on sitten jos joskus on ylimääräistä sen verran, että viittii ostaa semmosen saatanan nosturi. Sella ois kyllä helvetin kätevä semmonen nosturi. Nyt ei. Ei ainakaan muutamaan vuoteen oo semmonen. Kattoo joskus. Onhan tässä vielä vaikka mitä. Mut joo. Tää on tuota tallia. Tähän aletaan nyt tehdä melkein kaikki uusiksi. Kaikki mikä jäi silloin kesken, niin tehdään nyt. Tai no ei silloin jäänyt mikään kesken, että hän on nyt. Tässä on nyt. Moottori vaihdetaan toi, kun saadaan rakennettua joskus. Jarru. Systeemit kaikki on uusia. Mut tänne joutuu tehostimen asentamaan. Mutta no en mä tiedä, menisikö se ilmankin, mutta mä asennan tehostimeen, kun mukavempi jarrutella tehostimeen kanssa, kun betoniseinää potkiminen rupee vituttaa jossain vaiheessa. Mut silleesti tää pata lähtee sitten tohon vihreeseen ladaan jossain vaiheessa, joskus. Ensi kesänä varma. Mut joo, tässä on kaikkea puuhattavaa kyllä nyt. Kaikkea puuhattavaa. Alusta uusiksi. Takas on, siellä on jouset ja iskarit on uusia. Mut tukivarret. Tai no tukivarret on puslat ainakin niihin kaikki vaihtuu. Melkein halvemman pääsee kostaa sellaiset tukivarret, jos on valmiiksi puslat, kun ne ei paljoa maksa. Ja uretaanipuslat menis laittaa joka nurkka. Uretaanipuslia ja sen semmosia. Ja tän oven vois kattoo, että... Sen vois koputtaa nää kitit vittuun ja hitsata ihan kunnolla. Silleesti.
Onneksi tähän ei tarvii ruostehommia tehdä, kun täällä on ihan brand new lattiat. Ja joo, ja näissä ei oo mitään bitumeja ollut täällä. Tässä, tän ikäisessä muistaakseni. Täällä ei oo mitään. Eiku, vai onks tässä joku bitumi? On siinä varmaan. Täällä ei oo mitään. Vai onks tässä joku bitumipaska, vai onks tää suoraa pelti? Mun mielestä tässä ei jotenkin ollut sellaista, mitä noin uudemmissa on sellainen hirveä bitumipaskakasa. Ei tässä mun mielestä oo. Mut ihan sama antaa olla, jos on. Se ei nyt oo. Mä en tässä mitään kisavehettä tee. Tässä tulee ihan käyttöauto. Vitun tehokkailla moottorilla vaan. Tuli käyty hakee tämmönen imusarja. Imusarja. Nyt joutuu ne tuplakaasarit hommaamaan. 40 peperit varmaan. 40 peperit ehkä. Mut joo, tänään mä en varmaan tälle tee yhtään mitään. Tälle autolle, että mä vähän vois siivota talliin nää ylimääräiset paskat heittää helvettiin. Niinku tää lämpöpatteri ei tälle tee täällä mitään. Täällä on toi puhallin, mikä lämmittää ihan riittävästi. Et tuo vois vielä joku jemma. Sit nää saatana joku vitun sänkykin täällä. En oo vielä siivonnut sitä. Tuolla on tuo yksi moottori, siitä on varaosi otettu. Siit puuttuu kampiakselin toi pyörä ja tää koppa pitää ottaa pois. Tai tää suojus pistää tohon moottoriin sitten. Silleesti. Tää syö öljyä ihan perkeleesti tää kone. Et silleen periaatteessa tee mitään. Se on varaosina. Siit sais kannen. Mulla on tossa kansi, mut tässä on yksi hyvä juttu, että se on tämmönen. Tämmönen huohotussysteemi ylimääräinen. Ylimääräinen huohotussysteemi. Ei oo noissa uudemmissa, niissä on kyllä paikka, mut ei niissä on mitään reikää. Tossa olisi valmiina. Mut en tiedä. Mä varmaan tästä rupeen veistämään sopivaa kanta sit tohon. Tässä joutuu kaikki tehdä uusiksi. Purka osia ja tehdä kaikki ihan uusiksi. Silleesti. Jarruteostimen kun asentaa tämmönen kullattu malli, niin siinä joutuu tällaisenkin laittaa. Tossa on sapluuna, minkä mukaan tonne pitää tehdä reikää. Rälläköidään sen semmoista kivaa systeemiä. Silleesti. Mut joo, ei kai tässä sen ihmeempää nyt tällä hetkellä. Ehkä kuvaa jotain lisää ehkä en. No niin, ja täällä on tapahtunut tämmöstä, että otin konepellin nyt pois tästä. Konepelti pois, ja tän näköinen tää nyt on. Tällä hetkellä. Tässä nyt tulee tehty silleen, että about nämä sähköt kaikki tulee siistittyä paljon paremmin. Kattokaa nyt näitä. Onko nämä nyt hyvän näköiset teidän mielestä? Onko hyvän näköiset? Ei oo. Aivan paskat. Sitten toi moottori vaihtuu ja tulee ne tuplat ja tonne jarru tehostiin. Siinä on oma hommansa kyllä. Toi niinku jarru sylinteri on, se ei liiku tosta mihinkään. Muistaakseni. Vai liikuks? Vai oliks, et se ei liiku ollenkaan, vaan toi kytkin sylinteri. Niin se taisi ollakin. Tämmönen vitun mötikkä tulee tonne. Että toi kytkin sylinteri joutuu liikkuu tonne päin, kun on noin lähekkää. Mut se on sitten. Se on sitten semmonen homma, että kun tää möhkele on pois tästä teestä, niin sitten to voi ruveta tota työstämään. Silloin se on helpompi, kun
Moottorin tukikummit menee vaihtoon, kun tää kone heiluu. Heiluu varmaan ihan saatanasti, kun tuolla ajelee. Sen takia se kolistui niin kardaanitunneliin siellä yhdessä vaiheessa. Ajattelin Ivan jäykät kummit heittää sinne. Sitten tää maalataan tää koko konehuone ihan viimeisen päälle. Ulkoa tää jätetään tämmösen, mikä tää nyt on. Näille ei tehdä mitään. Ja näille sammalille ei tehdä yhtään mitään. Tämmöseks tää jää. Ja sit kun nyt on, tulee ne tuplat, niin tässä on semmonen ongelma, että akku pitää heittää kontti. Ja mitäs kattelin, että mä eka meinasin, että mä tätä näin. Tätä lasken alaspäin, niin mahtuis toi akku ton vararenkaan alapuolelle. Mutta siinä tulee yksi semmonen ongelma, että sit toi pakoputki ei mahu olet tuolle. Pakoputki ei mahu olet tuolla, että siinä olisi hirveä työmaa, että sen saisi mahtumaan sinne. Niin totesin, että perkele, tännehän saa. Ton ottaa tosta pois, sen siirtää niinku silleen pystyy. Ton kauluksen pois ja tekee tohon sellaisen lokerikon, niin tämmönen. Tällainen akku menee sinne. Just menee sinne. Se tulee niinku... Mitäs tossa tulee? Niistä tulee ton verran ulos. Siihen pitää tehdä joku koteloja. Mut se ei oo paha homma. Se on nyt... Se on selvitty se homma. Piuha vedetään tuolta sisältä sitten. Täältä. Näitä. Täältä sisäpuolelta. Tänne keulalle asti. Tai tuolta. Täältä. Täältä. Tuolla on reikä. Varmaan tosta sitten ulos. Se putkee tai letkuu pitkin ja sitten jonnekin tonne tulipeltiin reikä. Täällä näkee vielä äänieristeetkin. Ne pitää repii helvettiin sieltä. Mut joo, tämmönen suunnitelma tällä hetkellä. Tässä on koko talviaikaa rakennella. Niin turha pitää hirveet kiirettä. Toi moottori, se tehdään kunnolla. Kerran ruvetaan tekemään moottori, niin tehdään kunnolla sitten, että sitä ei tehdä hätiköinen, vaan siinä kysytään viisaammilta neuvoa, jos en jotain tiedä, mutta sille. Tääkin pitäisi viedä tasapainotukseen toi noita isommaksi ja siitä jonkun verran pois. Vakiomänni tosta millin voi ottaa pois suunnilleen. Mä en nyt... En tiedä miten noi männät mitkä on, et kuin niinku korkea se on, et joutuu... Se pitää mitata, että paljon siitä uskaltaa noitten mäntien kanssa ottaa. Ettei ota liikaa, sit vituttais. Mut joo, ei kai tässä muuta ihmeempää. Ei muuta ihmeempää ehkä.